Tänään on taas kalastajajuhlapäivä. Tänään lähdetään Mikon kanssa vähän kokeilemaan kuhaa taas. Ja nyt tällä kertaa ehkä jos muistetaan kalastuskiiman lomassa, niin ehkä jotain tekniikoita näytetään. Sitä mä en tiedä, kannattaako niistä kauheasti mitään mallia ottaa, mutta ollaan me niillä joskus jotain saatu. Mikko nasautti viime reissulla, kun oli yksinäs tuolla lilluttelemassa, niin noin 7 kilokuha. Ja toi, eikä ole kuulemma kalajuttu. Mikko voi tuolla, kun päästään viikipäin, niin kertoo sit vähän enemmän siitä. Mut nyt me lasketaan paatti ja sit sen jälkeen otetaan tuolta viikipäältä jotain. See you! Meillä on semmonen juttu täällä kalassa, että otin tänään mukaan tämmösen Garmin vitosen, tai itse asiassa nyt pilkkianturi vedä, että Mikko tossa luotaa ihan armikaijuille. Mä oon ottanut avukseni tähän, että veneen olisi pystyy vähän pilkkiä katsomaan, että jos siinä veneen olisi jotain, ja tuossa sitten taas ollaan toisella paikalla, enkä sanota ottaa kameraa yllättäen laitettu paikallasi, ja kun hän heiti koeheita tuon noin veneen nokkaan ja katsoi, että millaista tuohon anturi tulee näkymään, niin otti kai sieltä sitten kuha kiinni, eikä saatu väsytystä nauhoitettua. Tommonen pari kiloa kauneutta nappas sieltä oikein kysymäti kiinni, että ihan oikein kunnoltua. Mulla on tommosia jotain taivenalaisia vanhoja papukaija jikipäitä, millä olen kalastanut varmaan 10 vuotta, ja ne toimii niinku junavessa. Tommonen, että eikö tällä niin kala kuuluu pistää eteen ja kalamiston tausta, niin se on 7,5 kiloa. 120 senttiä. Hyvä aloitus oli tälle päivälle. Mikko osallistui väsytystalkoisiin. Mikko meinasi ensin väsyttää itses. Mut nyt Mikko ajattelee, että väsytetään kuhaa. Mä pilkeen tuossa, mulla oli ihan nätti kuha tuossa nousi veneen, mutta ei ottanut kiinni. Ja Mikko K meinaa nyt. Mitä sieltä oikein tulee? Kuha se varmaan on, mut kuha taitaa olla. Kato. No niin. Ihan nättiä kuhaa tulee tommosta. Ei ole tarvinnut tänään kyllä mittailla. Ei ole tarvinnut kyllä tänä päivänä. Näytetään nyt Elia ihan perskarvoja myöten. Sanotaan, että meillä alkoi olemaan ruokakalappia, että pian keskitetään nautiskeluun. Mä voin ottaa se. Mä oon niin paljon tunkenut sormiin kuhasuuhun. Ah, no niin. Oho, se oli kyllä ollut nälkäinen. No kyllä, ei olisi aivan heti pudonnut, vaikka mulla on pieni koukku. Katso, sä sait sen. Hyvä. Sillain. Heitä nyt, niin ei kattu. Tommonen. Siinä on ottipeli. Mikä tossa on? Se on pureskeltu jo pari kertaa. Se on jo monta kertaa poikkaastu tuolla. Joo. Ei hitto viekö. Tästä täytyy lähteä kotiin pian, vaikka ei ole vasta tullutkaan. Niinku on kippa täynnä. Näinpä. Jaa, mutta mä en vielä tappanut varmaan sitä sun. Jaha. Sitten jatkuu. Ei oo kunnon metkellä, mutta mut kuhahan se. Kuhahan se. Semmonen. Mitallinen vielä. Tommonen ja sama ottipeli, ja tosta noi pilkkikaiju kanssa kuulla sieltä taisi vähän niinku jututtaa ylös. Mut taas kamera meni vähän myöhään, mut toi siinä se oli 70 senttiä irti pohjasta ja hyvin otti kiinni. Ja täällähän tätä piirtää. Katsotaan näkyykö tossa kamerassa, mut siellä meni pari, tossa meni kala ja tuolla. Ja et ihan tuntuu tää kyllä olevan tämmösen apuvälineen ihan kiva. En tiedä, ehkä täytyy sitä tossa kuskat mukaan, kun ei sen kauhean iso vaivaa, mut katsotaan, tulisiko lisää. Taas tuli veneen pohjaa kala tossa. Noniin, elikkä mä jatkan tässä nyt vähän vielä jutustuulua. Elikkä nyt tosiaan ostin tämä Garmin vitosen pilkkikauhu, mutta nyt oli niin kauhea kysyntä oli näissä kaijuissa toi. Ja jouduin odottamaan tätä varmaan 1,5 kuukautta, saisikko oli jo pilkkikausi ohittaa, mutta otin se nyt ja en ole varmaan saanut ihan kaikkia asetuksia siihen vielä ihan kohdalle. Mutta tältähän se nyt sitten näyttää, tuossa ylhäällä menee joku fisu, mutta siis tää toimii ihan hienosti tällä kesäkäytössäkin. Eli jos kalastaa ja kun kannattaa kalastaa heitto aina ihan loppuun, niin itse ainakin tykkää jäädä tuohon veneen pilkkimään, koska se kala todella usein
usein seuraa tuohon veneen viereen. Ja tänään sitten tosiaan kattellaan vähän, että mulla on tuo kaiku koko päivä päällä. Ja toistaiseksi ollaan nähty pari isompaa kalaa tuossa. Kaijus ei osaa tuottamaan kiinni. Mutta en löytänyt kyllä netistä oikeasti videoita, ketä käyttäisi pilkkikaikua tällä kesäkäytössäkin. Mutta nyt se tänään testataan ja kuten huomaatte, niin ihan samanlainen se näkyy siellä kuin talvipilkinnässäkin. Eli ehkä sillä varovaisesti niin uskalla antaa pienen peukun jo ylöspäin. Et ainakin jos on huono syönti, niin ainakin jotain katteltavaa. Mutta Mikko tuossa kehuskeli, että liian vähän tulee kalaa, että täytyy lähteä. Ettiin parempia mestoja, ei auta. Ennen kuin alkaa tuulea hälyttömästi, niin sä voit nopeasti kertoa se viime kerta se jättikuhos. Niin, oli tuolla, söin evähiä ja menin semmoisen 7 metrin vedessä tuolla. Uiskentelin menemään hiljaa, niin näkyy 2 kalaa siellä pohjalla, niin löin pakin päälle ja heitin vieheen tuota meneen. Ja kun se kopsahti pohjaan, niin ensimmäisellä vedolla nappasi kiinni ja oli oikein sellainen komea. Luultavasti sai 7-kiloinen kuha ja sitä siinä väsyttelin, mutta päästiin sen irti sitten. Joo, tässä tehtiin, Mikko teki sillä lailla, että se ei edes nostanut sitä veneeseen, vaan tuossa noin nätisti veneen vieressä otti vaan kouku irti leuvasta ja päästi mamma jatkamaan, etsiä kutupaikkaansa. Ja jokainen tietysti tekee omat valintansa, mutta meidän porukoissa päästetään noin isot mammakalat kutemaan. Jee, eli saadaan vähän tulevaisuudessa. Niin, saadaan vähän tulevaa. Ja joku väittää, että kantaa vähän isompaa geeniäkin. Että on mahdollisuus sit saada vähän parempaa populaatioa. Ja saa niistä aina hienoja kiksejä, kun niitä saa silloin tällöin aina tuonne koukun päähän. Niin. Joo, mutta jokainen tehköön, millain me ei lähdet moralisoimaan muut, mutta me toimitaan sille. Jees. Ei mitään, nyt paikkaa. Lähdetään hakemaan kallaa taas. Jees. Pauki saa. Täällä on kuin painetta, mutta on niin kuin haukimaiset nykyt, mutta suoraan se tulee. Kyllä se ihan kuhamaisesti vielä tulee ainakin. No ei se niin iso olekaan. Alle 10 kilonen. Tulee aika johtivasti, mutta tätä. Samaa joukkua. Samaa. Se tuli sieltä. Loppujen lopuksi. Se antoi sulle monta mahdollisuutta. Antoi ne. Kaija kyllä hyvinkin ionottanut nyt sitten. Joo. Mutta kato, ei ole viehe kuin tuossa. Joo, ei se. No kato, ei se paljon tarvitse nuo tehdä, niin se tuota, ei tarvitse mitata tänne. Ei tarvitse mitata sitä, joo. Näytetään tuossa nyt yhtäkkiä, että mikä tuossa vertsus tai tässä pohjassa toiminut. Tommottis. Kulta-musta hopeakimallet. Tähänkin vain otti, kun mä menin sanoa, että oliko liian tumma. Ja sit heitetään takaisin tuon pohjaan. Odottelee, että jos veneellä tulee kuha. Voittaa vielä yhden kerran, jos toinen. Mä olen noin 50 senttiä pohjasta. Kaikki näyttää, kato. Aika hyvin sillä näyttää nuo mättähät sillä, mutta... Otetaan tässä välissä tämmönen pieni välijuttu taas tästä kaikuhommasta. Pieni mainos tuli vahingossa sivuun. Kannattaa testata mahdollisimman hyvää kapanossia puolalaista makkaraa. Ottakaa testiin muun muassa Satatukun verkkokaupasta. No, mut se siitä. Elikkä nyt on, sanotaan, että me ollaan nyt, mitäs me ollaan pari tuntia oltu kalassa. Ja tää, mulla on tää pilkkikaiku tässä edelleen testissä. Ja mä voin nyt jo lyhyen kokemuksen perusteella sanoa, että siis vertikaalikaithan nyt tietysti niillä on tossa sivukaiku, että niillä on vähän, ne käyttää tämmöstä venealuskaikua, mutta tää on nyt jo antanut pilkkimällä tossa pari kaloa, eli ollaan nähty, kalat on varmaan seurannut ja tullut tähän venealle ja sanotaan, että siinä on ollut 6-7 parempaa nousua ja mulla on tässä toinen vapa, mulla on tässä veneen vieressä koko ajan, eli se piirtää tuohon viivoon ja sitten toisella vavalla mä heittelen koko ajan ja sitten heti, kun tässä keilassa alkaa näkymään kalaa, mikä tulee, niin sitten joko tällä vavalla, mikä on tässä reunassa, niin sillä pilki, tai sitten jos mun sattuu olemaan toi toinen vapa, millä mä heittelen, niin toi sitten mä anna tuon toisen olla tuossa vieressä ja sitten täällä toisella pilki, niin just äsken 5 minuuttia sit sai kuha sillä ajottamaan kiinni. Et aika kiva juttu testiin ja Mikkokin on ihan mehuissa. Et... Välkeen täällä lunta odottaa, kun aamusti oli pakkasta ja
Nyt otetaan pekkasiipia. Aika karisee tuuli, kumminkin käy, että kyllä se vähän koville ottaa tämän. Joo, kylmä on, mutta onneksi meillä on vaate päällä ja hanskat kädessä ja semmoista rataa. Mutta tää on kyllä ollut mielenkiintoinen juttu. Me jatkamme testejämme koko päivän. Ainakin kauheasti napputtaa vastaan. Joku sieltä karikopäältä nappas heti pari kelauksen jälkeen kiinni ja ei se siimaa, mikki sulla on siellä ylitti. Aika hyvin potkottaa tätä. Katso, perkele, onko hauki. Jumalauta, mutta on ainakin kyllä. Siellä on paakia. Siellä on putku. Mut haukimaista potkua. Olis nyt kuha saatana sitten kuitenkin. Haukimaista potkua on kyllä. Sen verran haukia saanut. En mä tiedä, näyttääks tää nyt ihan oikein. Haavipaino täytyisi ottaa tietysti pois. Morjes. Nyt mä vedän siihen varmaan yhden kalan tosta. Nyt ehdään just saamaan ruutuvet. Näin se sit toimii. Tossa näkyy nyt hyvin selvästi mitä tapahtuu. Vertsu makaa tossa noin paikallas ja sieltä se nousi. Ja mitään mukka vapa pystyy ja nimi lehtee vai millä. Eikö se oli vissiin lapajäähä, mutta okei. Kumminkin. Ja toi ainakin koukuttavaa puuhaa. Vai mitä sanoo Mikko? No, tuntuu olevan, että kyllä mies on ainakin siellä etupäässä aika innostunut tähän touhuun. Meikäläisellä on ollut vähän hiljaisimpaa tässä uittamisessa. Joo, mutta ei se. Tää on kyllä mielenkiintoinen kokeilu, en tiedä. Mutta toi, joo, siellä se piirtää omaa viivaasi. Sitten kun alkaa näkymään, että punas tulee ylöspäin, niin vapa pystyy. No, kai me jatketaan harjoituksia. Tämä menee hienosti. Kyllä. Homma nimi oli tänään tosiaan, kokeillaan vähän tota kaikuluotainta, eli tuommoista pilkkikaikuja pilkkianturella. Eli Mikko luotasi ihan oikealla kaikuluotaimella. Mä tipputin sieltä tain tuohon, kun pysähdyttiin. Ja sanotaan, että alkuun vaikutti todella lupaavalta, että ihan saatiin oikeasti muutama kala pelkästään sen ansiosta. Ja nyt loppupäivän se kyllä vähän hiipui, että saatiin nousuja, mutta ei tullut oikein semmoisia kunnon iskuja. Että sitten saatiin sit kumminkin loppujen lopuksi normaalisti heittelemällä enemmän kaloja, mutta sanotaan sillä, että aika mukava tuommoiseen lisämausteen se antaa tähän kalastukseen. Ja sitten se näyttää kumminkin, että kuin paljon loppujen lopuksi niitä kaloja pyörii tuossa veneellä, semmoisia, mitkä ei ole sitten kumminkaan kiinni. Ja se on kyllä. Varmaan semmoiset, ketkä kaikuja kanssa vielä paljon pelaa, niin tietää se ihan muutenkin, mutta kyllä se sillä lailla vähän kokeneemmankin kalamiehen yllätti, kuin paljon loppujen lopuksi niitä tuossa veneellä pyörii. Et kyllä se melkein kannattaa heitottaa aikalle loppuun ja kalastaa, ja ainakin ennen kuin paikkaa vaihtaa, niin vähän nypyttää vielä tuossa veneellä. Mut hei, pistäkääs taas kanavaa vähän tilaukseen. Nyt taas taisi alussa vähän luvata, että jotain kalastustekniikoitakin näytetään, mutta paskat. Taas taisi mennä enemmän kalastukseen ja löpinää aiheen vierestä. Kuhi saatiin varmaan. Täällä on toista 10 ainakin. Niin, sanotaan, että ehkä yhteensä joku vajaa parikymmentä kävi, jos ottaa alamittasekin lasketaan. Ja keskikoko oli ihan kiva, että tuossa 55 senttiä molemmin puolin pyörittiin noissa isommissa. Semmosta. Joku semmonen vähän isompi haukimammakin tuossa saatiin videoon. Ei mitään, pistäkää kanava tilaukseen, venkää poikkaamisen Satatukun verkkokaupassa, katso löytyykö siellä jotain, siellä on aikuisille lapsille ja kaikille lapsenmielisille kamaa. Me varmaan jatketaan kalastusta tässä sit ehkä jopa huomen, riippuu siitä, että lähteekö Mikko mun vai jonkun muun kanssa kalaa, mutta
Se selvii. Ei mitään seuraavaa kertaa. Mikkokin morjestaa tuolta noin. Joo, morjens.